Niin, arvoisat ystävät, minä haluan teille nyt lukea tästä jäähallin areenahankkeesta ne 4 vaihtoehtoa, mitä on katsotaan. 4 erilaista paikkaa Lappeenrannan areenalle. Lappeenrannan uuden areenan sijoitusvaihtoehdot keskustassa ja sen reunavyöhykkeellä ovat Veeran kortteli, Kauppatorin vierenen torikortteli, kortteli, Kivenkadun alue sekä Armila. Armilaa tarkistellaan poistuvan terveysaseman lisäksi laajempana alueena, jossa mukana ovat myös entinen paloasema sekä Juvakan kentän alue. Nämä 4 paikkaa ovat parhaimmat keskustan kiinteistöjen omistajilla. Oli myös kiinnostus kehittää kortteleita. Lappeenrannan kaupungin arkkitehti Maarit Pimiä sanoo. 4 vaihtoehdosta laaditaan yleisöpiirteiset suunnitelmat ja tutkitaan muun muassa liikenne- ja pysäköintiratkaisuja sekä kaupunkikuvallisia vaikutuksia. Varsinaiset kustannukset tarkentuvat sen jälkeen, kun yksityiskohdat alkavat olla selvillä ja kiinteistöomistajien kanssa on neuvoteltu tarkemmin. Lappeenrannan kaupunginvaltuusto päätti lokakuussa, että kaupunki tekee selvityksen monitoimiareenasta ja sen kustannuksista keskustan alueelle muualla kuin kauppatorille. Koko selvityksen on määrä valmistautua elokuun loppuun mennessä. Torikorttelin vaihtoehdossa kovimmat väännön kohteena aiemmin kauppatori säilysi ennallaan ja areena olisi nykyisen asuin- ja liikekorttelin sisällä. Ratkaisussa olisi mukana myös entinen säästöpankintalo, joka sekä kaupungin omassa että Kisakenttä Oy:n aiemmassa suunnitelmassa oli jätetty ulkopuolelle. Veera-kortteli oli uusimpana kohteena mukana vaihtoehdoissa. Pimien mukaan areena mahtuu kortteliin, mutta siellä joudutaan tarkistelemaan suojelun Karjalan kulman sekä Valtakadun ja Kauppakadun kulmissa olevan pankkitalon liittämistä kokonaisuuteen. Armilan ja Prisman parkkipaikan ja radan välissä oleva Kivenkadun alue olivat mukana myös jäähalliselvitysten ensimmäisessä vaiheessa 2018. Armilan etuna on se, että maat ovat kaupungin omistuksessa ja väljyyttä on vaihtoehdoista eniten. Vaihtoehtoja on tarkoitus esitellä kaupunkilaisille kevään aikana. Että näin. Että semmoista. No, siitä sitten miettimään, että mihin te haluaisitte. Tai itse asiassa, jos minulta kysytään, mihin minä en haluaisi areenaa. Minulla on siis 2 vaihtoehtoa. Kauppatorille en halua, enkä tuohon Kivenkadulle. No, mitäs minä nyt noin sanoisin noihin, minkä takia minä en haluaisi tuohon Kivenkadulle. No Kivenkadulla, jos se olisi, niin minulla olisi lyhyt matka kotiin ja jäähallille, ei tarvitsisi olla kyydistä paitsi ja näin. No, tori olisi sitten, että mihin tori menisi. Satama tai johonkin, en tiedä. Hitto soi, kun nämä on likaisin nämä lasit. Oho, nämä pitää olla pesemässä. No, eikö se järjesty samalla, kun minä mien koppisi se hampaat. Mutta. Joo, ja sitten jos Veera kortteliin, jos se menisi siihen, niin kyllä. No, näistäkin aiheista keskustellaan sitten laajemmin joskus.
Nämä olivat minun mielipiteitä. Teillä saa olla eri mielipiteet asiasta. Että näin. Hei hei.